No, mun nimi on Antero Hynynen ja mun laji on thainyrkkeily. Armeijasta olin päässyt, edellisenä vuonna oli armeijassa ja sitten heti piti jotain päästä uutta lajia kokeilemaan ja thainyrkkeily sitten oli tämä uusi laji. Thainyrkkeily on mulle elämäntapa. Miten se näkyy mun elämässä, niin sitä pitäisi ehkä kysyä sitten muilta ihmisiltä, että mä oon itse tottunut siihen, mutta kai se on se ehkä näkyvimmin sen treenaamisen kautta, että aamulla on harjoittelua ja illalla on harjoittelua ja sitten tietysti ruokavalio on tässä vuosien varrella niin muuttunut lajin myötä niin terveellisemmäksi ja semmoisia pieniä asioita, mutta ehkä se näkyvin on siinä treenaamisessa. Mulla on muodostunut se treenipäivikset, arkipäivät ja sitten lauantaina. Onhan mulla vaikka mitä, mutta ei mulla hirveästi ole aikaa, että kyllä se niin kuin thainyrkkeily on silleen se number one. Työkin on vähän niin kuin harrastus. Sitä voisi vaikka urheilla ja sitten voisi harrastella vaikka oluen panemista ja sitten tietokonepeleistä on joskus ollut innostunut ja sitten tämmöiset perinteiset lautapelit on kivoja ja kaikkea tämmöistä ihan normaalia. No mun mielestä hyvä ottelija on semmonen, että se ei anna helposti periksi ja se tykkää treenata. Suomalaisilla on yleensä aika hyvä tekniikka ja sitten suomalaisilla on yleensä aika hyvä kestävyys kanssa. Ne on semmosia mun mielestä ongelma, että ollaan niin kuin ehkä fyysisesti vähän jäljessä monia muita, että ei ole semmoista fysiikkaominaisuuksia ehkä ihan samalla tasolla kuin kansainvälisesti. Ja sitten toinen homma on se, että täällä aloitetaan lajin harjoittelu hirveän myöhäisellä iällä ja se sitten kanssa vähän näkyy siinä. Että ei olla ikään kuin kasvettu lajiin. Mun mielestä hirveän tärkeä juttu olisi se semmonen oikeanlaisen asenteen opettaminen, että opitaan niin kuin uskomaan itteensä ja opitaan rakastamaan sitä ottelemista ja kaikkea siihen liittyvää ja totta kai itse treenaamista. Että silloin kun tykkää siitä mitä tekee, niin tulee tuloksia. Joo, kyllä mä tykkään ottelemisesta ja siinä on monia syitä nykypäivänä niin kuin vähän eri syyt kuin ehkä silloin alussa on. Nykyään mä koen, että mä pystyn ottelemalla niin olen myös niin kuin esimerkkinä muille, koska on sen verran paljon jo tullut kokemusta matkan varrella, niin se on sitten kiva, kun jos ihmisiä, ketä kiinnostaa, miten mulla matseissa käy ja seuraa näin, niin pystyy myös näyttämään sitten mallia ehkä ihmisille, jotka joskus toivottavasti tulee parempia kuin minusta. Se on semmoinen yksi asia niin kuin tänä päivänä, mikä mua motivoi. Sitten toki niin kuin, siitä on tullut itselle semmoinen osa tavallaan, että mitä niin kuin kokee, että itse on, niin siitä on vaikea päästä irti. Kyllähän mulla tuo ikä rupeaa tulee vastaan tässä lajissa, että jossain vaiheessa sen joutuu sen ottelemisen lopettaa, ellei halua saada ihan turpaansa. Ei ikämiessarjoja järjestä. Niitä on vaihtoehtoja paljon, mutta todennäköisesti valmennan. Tai sitten mä keksin itselleni jonkun uuden lajin, mihin omistaa. Ne fiilikset, mitä saa matsissa, niin niitä ei kyllä missään muualla saa. Kyllä tuossa on aikamoinen kirjo erilaisia fiiliksiä sitten treenaamisen ja loukkaantumisten ja sitten sen, kun saa tuloksia tai kehitystä ja sitten ihan niin kuin sen, että kun pystyy
näkemään kuinka muut ihmiset kehittyy, olen siinä mukana, näkee kuinka ihmiset saa jotain tai kuinka itse pystyy jakamaan muille. Ja sitten se, että tietysti on tullut nähtyä maailmaa tosi paljon. Semmoisia maita, missä en ikinä olisi käynyt, jos sen tai nyrkkeilyssä olisi kilpailemassa, niin on paljon. No, kyllä treenaaminen on pääasiassa kohdistunut tuonne Thaimaan suunnalle. Ja kisamatkoja sitten on ympäri maailmaa ollut. Jonkin verran on tässä tullut Thaimaa tutuksi treeni- ja kisamatkojen kautta ja sitten on Euroopassa ravattu enemmän tai vähemmän ja Venäjän suunnalla kanssa. Ja sitten siinähän niitä kontakteja on muodostunut, kun on ollut isoja kisoja ja siellä kun pukuhuoneessa kun törmää toisiin, ottelee yhä niiden valmentajiin ja taustajoukkoihin ja näin ja myös kehässä, niin kyllä siinä niin kun, vaikka ei välttämättä ikinä puhuttaisi samaa kieltäkään, niin muodostuu semmosia yhteisiä kokemuksia, jonka jälkeen on sitten helppo esimerkiksi, jos tarvii johonkin kontaktoida, niin ottaa yhteyttä. Ja näin. Kyllä nykyään niin kaikki tulee ihan itselleen. Että joskus aikanaan niin tuli seuran kautta tai sitten liiton kautta. Ja sitten joskus on ollut jotain valmentajiakin, niin sitten voi olla, että sitä kautta, mutta se oli silloin kauan sitten. Aika tuoreita ruhjeita, että pari viikkoa sitten oli Helsingissä Thai Boxing Night-niminen thai-nyrkkeilytapahtuma, joka itse järjestettiin ja ottelin siellä thaimaalaista Jenro Sakhomsinia vastaan, joka sitten osoittautui yllättävän taitavaksi kyynärpäiden käyttäjäksi. Sain semmoisen 16 tikkiä yhteensä, että niistä kyynärpäistä. Se on ilkeän näköistä, sitten kun sattui tulee vielä paljon verta, niin voi olla hurjan näköistä, mutta sinänsä niin ei mitään semmoista, mistä ei selviä. No, siinä matsissa niin onnistuin saamaan yleisön puolelle. Niin se tuntui, että se kaveri Jenrop siis yritti saada luulot pois matsin alussa ja siinä sitten tuli heti ekassa erässä se ensimmäinen haava. Mut sitten huomasin kyllä matsin loppukohde, että hän yritti enemmän vaan sitten niin kuin pelailla aikaa, kun oli jo pisteellä periaatteessa voittanut sen matsin siinä, ettei enää niin kuin jaksanut yrittää sitten hakea. Siinä mä niin kuin jotenkin koin, että olin saanut jonkun henkisen voiton kaverista, että se ei niin kuin, että vaikka se nyt sattui olleen parempi tällä kertaa, niin se ei niin kuin saanut sitä koko matsia itselleen. Mua tietysti harmittaa se, että en saanut sitä miestä vietyä niille alueille, mitä oli itse harjoitellut, mutta siinä on noiden hyvien vastustajien kanssa joskus tämmöistä. Tärkeää on se, että on ihmisiä ympärillä, on ihmisiä, jotka niin kun on kiinnostunut siitä, mitä sä teet, eikä vaan niin kun kauhistele ja voivottele, että voi kun se nyt on niin hurjaa ja mitä sinä nyt oikein siellä. Vaan on ihmisiä, jotka on kiinnostuneet, miten sulla menee ja sitten on ihmisiä, kenen kanssa voi keskustella asioista, että mun mielestä niin kuin se on aika tärkeää, että ei ole ihan yksin siinä, että kun Suomessa kuitenkin thai-nyrkkeily on vähän eksoottinen laji, niin löytyy semmosia, jotka ymmärtää, että mitä sä teet, ja se on tärkeää. Mut sinänsä niin kyllähän tää niin kun
yksilölaji on, niin että kyllä tässä niin kuin jokainen ihan itekseen touhuaa sitten. Et ei siinä mun mielestä sen kummempia tarvii. Ihmiset, jolla on perhettä ja voi olla lapsia esimerkiksi ja sitten kilpailee hainyrkkeilyssä, niin mun täytyy nostaa heille hattua. Mä en itse ikinä pystyisi siihen, koska voin kuvitella kuinka vaativaa se on hoitaa perhettä ja panostaa omaan kilpauraansa. Mutta hainyrkkeilyssä oppii jatkuvasti asioita. Se, mitä mä nyt käyn läpi, niin se on ehkä enemmän semmoista henkistä sinänsä. Ja mä oon oppinut ottamaan asioita rennommin ja oikeastaan sitä kautta asioista on tullut paljon helpompia kuin mitä ne on joskus ollut.